pieni kannanotto tähän Suomen tähän mediaskenen hommaan, tähän politiikkaan. Kertoo me nyt on Suomessa, because we have because of this stupid EU, stupid dumbass European Union, this fucking censorship, this communist China's censorship on free speech, on freedom of speech, and religious freedom, liberties, civil rights, and human rights violations. Let me tell you this. When they always want to shout in the media, there is extreme right, to äärioikeisto, laita oikeisto. No muista SDP Antti Rinmoni tämmöinen terveys. Mä ymmärtäisin, mistä sä huudat tuo medias, jos meillä olisi täällä ihan oikeisto tai natsei, tai niin kuin te tykkäätte vasemmistossa huutaa, laita oikeisto, äärioikeisto. Siis mä oon niin ihmettänyt, siis niin kuin, missä? Missä se laita oikeisto oikein on? Tuo on semmoista niinku sairaasta niinku pimeää pelottelua, että äärioikeisto tulee äärioikeisto, far right and extreme wing, and then the Finnish media and the radical left, the radical left alliance is always condemning the state of Israel. Yeah, they are anti-Israel, anti-America and anti-USA in Finland. The whole European Union, Ursula von der Leyen, French President of France, Emmanuel Macron, Klaus Schwab, Josep Borrelli, Gilles Michel, and this other Klaus Schwab and this fucking dumbass Christine Lagarde, this never Trump, anti-Trump assholes. They're always shouting about far-right and far-right, äärioikeisto. Missä vitus se äärioikeisto oikein Suomessa on? Mäkin haluaisin tietää, kun mä en näe niin kuin mitään Pekka Siitoisia kävelemässä marssimassa kadulla, hakaristi, natsitunnukset olkapäissä, käsivarsissa. Missä ne on ne äärioikeisto, joka hillutaan niin kuin vitu aseiden kanssa tai konepistolien kanssa? Tai käy muiluttaa tai pamputtaa tai alkaa pesäpalomailla pakolaisia tai maahanmuuttajia tai tummaihoisia tai ulkomaalaisia. Mä en ole lukenut mistään niistä. Missä ne, mä haluan oikeasti mulle kerrota, missä ne ampumis- ja tappo- ja puukotustapaukset mediasokeo. Mä en ole, siis mulle tuu vielä yhtään semmoista vastaan. Mä en ole lukenut yhdestäkään. I haven't heard any about any fucking extreme right, far right, right wing politics supporters doing any kind of physical violence harm to the leftist, the radical anti-Israel, anti-America, radical leftist in Finland, in Europe. There has been no cases of knife stabbings, not to immigrants, not to asylum seekers, not to refugees. There hasn't been any cases of any kind of things, not knife stabbings, not gun shootings, not violence. I would understand, mutta jos ihan vielä olisi puhuttu.